työnvälitystilastossa pitkäaikaistyöttömiksi lasketaan kaikki vähintään yli vuoden yhdenjaksoisesti työttömänä työnhakijana olleet. Heidän määränsä on vähentynyt viimeisen 2 vuoden aikana jopa niin, että tahti on kiihtynyt verrattuna lyhyemmän aikaa työttömänä olleisiin henkilöihin. Kaikista työttömistä työnhakijoista pitkäaikaistyöttömyyden väheneminen edustaa jopa 3/4 maaliskuun lukujen perusteella. Kuitenkin maaliskuussa edelleen pitkäaikaistyöttömänä oli yli 63 000 henkilöä, joka on 20 000 enemmän kuin matalimmillaan 2000-luvulla, mutta kuitenkin alle puolet siitä, mitä se oli korkeimmillaan.